Mä oon täällä piristämässä sua. Mutta oot sä varma, ettei faijas tuu ihan heti takas? No ei tuu. Se ostaa viikon safkat kerralla. No siinä tapauksessa. Oliko yhtään parempi olla? Joo. Faija, tonne. Jäikö sulla jotain? No ei täällä oo ketään. Varmaan naapuriovi. Meistä on tullut ihan vainoharha siitä salailun takia. Us tänne. Mitäs sä oot täällä